eli selittelyä, minkä takia meikäläinen on 3 kuukautta poissa tällä linjoilta. Ja uutena kanavana on sitten tämä joillekin tuttu ja joillekin tuntematon Savon jännämies. Kannattaa ruveta siirtymään sinne puolelle ja kohta tehdä uutta. Tämä video poistettu, sisältö on niin sopimatonta. Ja sitten meikäläinen tietysti valitti tästä, kun rikkomus koskien YouTube-yhteisösääntöjä, mutta siinä ei tullut minkäänlaista selvitystä, että minkä takia se rikkoisi jotain sääntöjä. Ja se vaan on... No, mä tietysti valitin, mutta tuli just tästä päätös. Tai 6 tuntia sitten on tullut päätös. Että tarkemman selvityksen jälkeen siihen tulokseen, että videosi rikkoit yhteisösääntöjä, niille annetukset pysyvät voimassa. Ja lisätietoja YouTube-ohjekeskuksessa, mutta se on vaan semmoinen vakio copypaste-linkki. Että ne ei ole se, niin kuin, mä lähetin kysymykseen, että mikä siinä videossa kysyi yksilöimään sitä, että kertoisivat mikä siinä rikkoo sääntöjä. Niin ne laittaa tämmöisen copypasten, että eivät selitä yhtään, mikä siinä rikkoo sääntöjä, mutta tämä tarkempi selvitys, niin ei minkäänlaista. Mutta joo, mulla on nyt tämä yksi varoitus päälle, joka tarkoittaa, että mä en voi striimata tällä kanavalla. Ja sitten se on voimassa 39. asti. Ja jos mulle tulee uusia varoituksia, niin mun pitää mahdollisesti laittaa nuo kaikki videot yksityiseksi. Mutta katsotaan, miten tämän kanavan kanssa käy. Täällä on niinku muutama vanha video, mutta tää nyt on uutena. Yksi, ja mulla rupeaa tänne tulemaan enemmänkin tuotantoa, kunhan nyt kerkeen tähän perehtyä vähän se tähän asiaan ja tilanteeseen. Ja sitten tietysti pitää ruveta suunnittelemaan varakanavaa, minne sitten täältä poistua, kun tuommoinen samanlainen täysin ilman mitään perusteita tehty striimausoikeuksien poisto suoritetaan kanavalle, joka ei tee muuta kuin striimaa. Eli käytännössä sulkee kanava. Mutta joo. Tulkohan tänne ja katsotaan, saako sitä 3 kuukauden päästä taas hommaa toimimaan vai mitenkä tämän kanssa käy. On se jännä, kun ei saa edes selvyyttä siitä, mitä on rikkonut väitetysti. Mutta rangaistus pysyy voimassa, vaikka et sä saa edes tietää, mitä sä oot rikkonut. Mitä sääntöä tai... Joo. No, ei mulla muuta. Että... Jos vaan olisi kunnollisia alustoja, niin tubeen saisi pitää jo tunkkinsa, mutta... Nyt vielä pitää tätä syöpää sietää jonkun aikaa. Että. Morjesta, moi.